No heippa kaikille pitkästä aikaa. Viestiä tulee täältä jollekulle teistä taas. Ja ihan ensimmäiseksi haluan sanoa pahoittelut kaikille. Mä oon saanut yksityistulkintapyyntöjä ja viestejä, mä oon nähnyt ne, mutta mulla on sellainen tilanne tällä hetkellä, että mä oon aloittanut uuden työn. Ja se on vienyt paljon aikaa ja energiaa, eli se on aina kun uusi alkaa, niin se haukkasee vähän enemmän ja sen vuoksi mä oon täällä vasta tänään ja sen vuoksi mä en ole pystynyt vielä vastaamaan, että energiatasot pysyis hyvinä, kun pitää kumminkin olla tarkkana ja terävänä uuden alussa, niin mä oon todella pahoillani, mutta mä vastaan viesteihin ihan heti, kun mä vaan pystyn. Ja sit mun täytyy olla lisäksi energeettisesti semmosessa kunnossa, että mä pystyn niitä yksityistulkintoja lähteä tekemään. Niin, että mulla on hyvin aikaa rauhoittua niihin ja näin poispäin, niin suuret pahoittelut. Mutta täällä ollaan taas ja tehdään tänään taas vähän erilainen pöytä. Mä käytän näitä oraakkelikortteja nyt tänään pelkästään. Eli tämmönen pakka on käytössä toisena. Ja sitten toisena on tämmönen aivan huikean kaunis oraakkelipakka. Näkyykö se nyt sieltä? Tän näköinen. Voitte sitten tilata itselle, jos tykkäätte. Nämä on todella, todella kauniit. Yhdet kauneimmat kortit, mitä tiedän. Nämä on tämän taiteilijan tauluista tehty. Niissä on ihan huikea kuvitus. Mut lähdetään sekoitteleen. Eli tehdään niin, että otetaan tästä pakasta ensin kolme korttia jollekulle teistä. Kenelle tämä viesti on tarkoitettu? Mikä viesti haluaa tulla tärkeimpänä nyt tänään esille? Ja tästä kolme korttia sille, että nämä kolme ensimmäistä korttia osoittaa sitä, mitä sinä olet tällä hetkellä jättämässä taaksesi. Eli tästä pakasta ensin sille kolme korttia. Mitä tämän viestin saaja on jättämässä taakseen? Ja jos tämä ei sinulla resonoi, niin sitten tämä ei ole sulle tarkoitettu viesti, mutta siellä on varmasti joku, jolle tämä on tarkoitettu. Eli kolme korttia. Mikä on se asia ja tilanne, mitä tämän viestin saaja on tällä hetkellä jättämässä taakse? Mikä on se asia, tilanne, energia, mistä on kyse? The Fates. Imagine. Ja here and now. Ja nyt kun tätä tilannetta ollaan sit jättämässä taakse, niin mä teen niin, että mä luen sitten näiden korttien käänteiset merkitykset tästä kirjasesta opastukseksi. Sitten siirrytään seuraavaan.
Tästä pakasta otetaan seuraavaksi kortti sille. Miksi? Miksi sinä olet nyt tällä polulla jättämässä tätä tilannetta taakse? Mikä on se asia? Mikä on se syy, että sua johdatetaan jostakin pois kohti jotain uutta? Yksi kortti. Eagle Spirit. Se on siellä syynä. Ja tosiaan katsotaan näistäkin sitten ne ohjekirjasesta. Siinä on se syy. Sitten otetaan seuraava kortti sille. Tähdeksi. Mikä on se asia, joka johdattaa sinua tällä tiellä? Mikä on se asia, joka osoittaa sulle sitä tietä eteenpäin? Yksi kortti. Warriorness. Fokusoi. Katsotaan näiden merkitykset sitten lopuksi, eli mä johdatan teidät tämän läpi, mutta tämä on nyt siellä sinun pohjan tähtenäsi tämä asia. Johdattamassa. Johdattamassa tällä polulla. Ja sitten otetaan seuraava kortti. Mikä on haasteena tällä matkalla? Haaste on seuraava kortti ja sitten vielä yksi on päämäärä. Eli yksi kortti. Mikä on meillä haasteena tällä matkalla? Mikä on haasteena sen henkilön matkalla, kenelle tämä viesti on tarkoitettu? Saatais lisää tietoa. Mikä on se haaste? Mikä on se haaste? Elefantti. Elefanttihenki. Se on siellä haasteena. Ja sitten vielä, mikä on tämän matkan päämäärä? Yksi kortti. Matkan päämäärä. Mikä on sen henkilön matkan päämäärä, jolle tämä viesti on tarkoitettu? Kiitos, kiitos, kiitos. Yksi kortti.
sekoitetaan. Mikä on päämäärä? Emerge. Päämääränä. Läpimurto, nousu ja laajentuminen. Ja sitten katsotaan, että mä voisin ottaa tälle haasteelle itse asiassa taroteista muutaman selventävän kortin. Päästäs vähän perille, jos me saatais neuvoja tälle haasteelle. Pyydetään 3 korttia neuvoksi tälle haasteelle, sille, jolle tämä viesti on tarkoitettu. Mitä tarkoittaa tämä norsuhenki, ihana elefantti? Se osoittaa meille haastetta. Pyydetään siihen neuvoa, 3 korttia, jotta me päästään tästä haasteesta yli sinne meidän päämäärään. Neuvoa, opastusta, viestiä, merkkiä. 3 päällimmäistä korttia. Miekkojen kutonen. Siitä ehdotetaan pois lähtöä. Torni. Se voi tulla yllättäenkin, se pois lähtö. Ja sitten selvästikin omaa voimaan nousu, eli sauvojen kuningatar. Siinä on meidän neuvot. Ja sitten lähdetään katsomaan. Mä katson vielä, että nämä nyt näkyy teille kaikki. Kyllä näkyy. Ja lähdetään katsomaan tätä läpi ohjekirjasten kanssa. Laitetaan noin vielä tuosta tuohon alapuolelle. Eli ensimmäisenä niitä asioita, joiden luota ollaan kävelemässä pois. Se, jolle tämä viesti on tarkoitettu. Ja täältä tuli ekana kohtalo. The Fates. Ja tämä kertoo, kun mä nyt katson näiden 3 kortin merkitykset päinvastaisena, niin tämä kortti kertoo siitä, että joskus on vaikeaa ymmärtää, miksi hyville ihmisille tapahtuu kivuliaita asioita. Ja loppujen lopuksi kohtalo on mysteeri. Eli hyvälle ihmiselle on tapahtunut näitä kivuliaita asioita, jotka saattaa olla ja saattaa jäädäkin mysteeriksi. Mutta tässä tilanteessa ollaan tosiaankin kävelemässä täältä pois, jos sinusta on siltä tuntunut aikaisemmin. Ja toisena tuli kuvittelu. Ja tämän käänteinen merkitys on se, että sun elämässä on tai on ollut liiankin toiveikkaaseen ajatteluun ja jopa illuusioon perustuvia asioita. Ja syvimmillään tästä sanotaan, että tämä johtuu siitä, että saatat luulla, ettet ole oikean runsauden arvoinen.
Eli asiat ei ole olleet todellisuudessa niin kuin olisit toivonut ja kuvitellut niiden olevan. Ja tässä ja nyt kortti taas kertoo siitä, että sun mieli saattaa harhailla menneisyydessä. Se saattaa harhailla menneisyydessä haaveillen, jos ja kun, niin sitten kaikki olisi ollut paremmin ja näin poispäin. Sä oot saattanut löytää itsesi haikailemasta vanhoja hyviä aikoja. Ja silloin sä tavallaan vuodat energiaa sinne menneisyyteen. Silloin susta katoaa energiaa. Mutta nämä on tosiaan niitä aikoja, joista nyt ollaan kävelemässä pois. Ja sitten, jos kysyt, että miksi, niin tuli tämä meidän kotkahenki. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä on tapahtunut siksi, että sä saavuttaisit korkeampia näkökulmia ja selvyyttä sun elämässä, jotta sun tietoisuus nousisi korkeammalle ja laajemmaksi, ja jotta sä näkisit itsesi ja koko elämän todellisuuden paremmin. Koska aina kun sun tietoisuus nousee korkeammalle, niin sä näet jokaisena hetkenä, kuinka paljon enemmän sä oot ansainnut ja kuinka paljon enemmän mahdollisuuksia sun elämässä on. Ja tällöin sä näet myös sen, kuinka sä voit päästä perille, kun sä oot korkeammalla. Ja tällä kehotetaankin sua nousemaan niiden aiempien, rajoittuneiden näkemysten yläpuolelle, mitä siellä on ehkä ollut, niin että sä näkisit sun elämän todellisen kuvan. Ja tätä on näillä kokemuksilla haluttu opettaa. Ja johdattaa sua siihen suuntaan, että sä pääsisit tämmöiseen uuteen laajempaan näkökulmaan. Ja se, mikä toimii sun tähtenä, sun johtotähtenä, sun apuna, niin sinne tuli tää naissoturi. Ja se tarkoittaa omistautumista, fokusta, itsevarmuutta. Ja tästä sanotaan näin. Rohkeudella riisun naamioni ja sallin varjoni paljastaa itsensä minulle. Ei ole mitään piilotettua eikä piilotettavaa, joten toivotan varjoni tervetulleeksi avoimin sylin. Todellinen hyväksyminen ja rakkaus muuntaa meidät. Myötätunto on voimaa, joten anna myötätunnon parantaa sinut ja koko maailma. Soturinainen on pyhä yhdistelmä jumalallista feminiinisyyttä, pehmeine, vastaanottavaisine puolineen, ja soturinaisessa on myös päämäärätietoinen ja ulkoisesti fokusoitunut maskuliininen puoli. Eli soturinainen kantaa roolinsa suojelijana sille, mitä hän pitää itselleen rakkaana. Eli vapautta, tasavertaisuutta ja myötätuntoa elämää kohtaan. Soturinaisella on herkkyyttä ja empatiaa välittämiseen, ja hänellä on myös rohkeutta ja vahvuutta taistella sen puolesta, jolle hän on omistautunut. Hänen energiansa on oman totuuden puhumisen energiaa, oman tahdon harjoittamista ja samalla velvollisuuksista ja sitoutumisesta huolta pitämistä. Hän pystyy osoittamaan samaa aikaa vahvuutta ja olemaan sensuelli. Pyhä feminiininen energia tuo mukanaan syvää viisautta, joka perustuu
sydämeen ja intuitioon luottamiseen. Hän on intohimoinen, luova ja uutta synnyttävä voima. Ja tässä maalauksessa, mikä tässä näkyy, niin siellä on soturittaren musta panteri täällä hänen sydänkeskuksensa edessä. Ja se edustaa rakkauden voimaa tässä kortissa. Ja sitten täällä hänen kruununsa yläpuolella on iiriskukka, joka symboloi tietoisuuden heräämistä. Ja sitten siellä on myös perhoset ja kolibrit, jotka on myös hänen liittolaisiaan niin sanotusti. Ja tämän soturittaren silmät ja fokus on sitten taas samat kuin jaguaarin hengellä, joka sitten taas edustaa auktoriteettia, valtaa, rehellisyyttä ja eheyttä. Ja tämän kortin viesti on se, että se muistuttaa sua pysymään linjassa sun oman syvimmän tarkoituksesi kanssa. Niin, että se saa tulla siten, että sun sydän pysyy avoimena ja pelottomana. Ja se kehottaa sua fokusoimaan sun huomion siihen, mihin sä todellisuudessa olet omistautunut. Ja se kehottaa sua kulkemaan 100-prosenttisesti siihen suuntaan, mihin sinä haluat sun elämän viedä. Ja tämähän oli nyt meidän johtotähtenä meidän oppaan nämä asiat täällä. Ja tämä soturitar vahvistaa ja johdattaa sua, sun rakkautta, sun omistuneisuutta kohti sitä sun omaa tarkoitusta ja varmistaa sun menestyksen tässä asiassa. Tämä on upea tämä kortti. Toivottavasti se näkyy. Nämä on ihan taideteoksia jokainen näistä. Ja sitten haasteena meillä oli täällä tämä meidän elefanttihenki. Ja se on empatia, yhteisö ja epäitsekkyys, mikä on tämän merkitys. Ja jos se on kerran ollut haasteena, niin tämän kortin viesti meinaan on se, että minä olen voimakas, viisas ja välittävä. Minä muistan, kuka olen. Eli se on ollut haasteena siellä ehkä sen muistaminen, sen oman voiman muistaminen. Ehkä se liikakin empatia tai tämän tyyppinen, koska tuolla aiemmin sanottiin siitä, että siellä saattaa olla sellaista liiallistakin toiveajattelua, että asiat ei ole mennyt niin kuin olisi pitänyt tai niin kuin sä olisit halunnut, että ne menee. Ja se oma voima ja oman itsen toiveet on ehkä päässeet sitten unohtumaan. Ja tälle me otettiin selventäviksi miekkojen kutonen, torni ja sauvojen kuningatar. Ja tämä tosiaan kehottaa nyt sitten lähtemään poispäin tästä haasteesta. Tämä tarkoittaa selvemmille vesille lähtöä. Ja täällä se oma voima tulee sauvojen kuningattarena. Edustaa hyvin paljon samanlaisia asioita kuin tämä meidän soturitar täällä. On hyvin tulienerginen kortti. Ja tämä torni taas tarkoittaa mulle sitä, että siellä on sulla saattanut nyt tämän asian suhteen tapahtuu äkillinenkin muutos. Semmoinen yhtäkkinenkin ahaa-elämys. Semmoinen suuri herätys tämän asian suhteen. Sä oot yllättäen ehkä kokenut jonkunlaisen ahaa-hetken, ymmärtänyt, valaistunut. Ja tornikortti tarkoittaa myös aina sitä, että tää on ollut välttämätöntä, jotta sä pääset nouseen sinne seuraavalle tasolle. Joka on sitten tää meidän lopputulos täällä.
Se ei ehkä ole ollut mukavaa, mutta se on ollut välttämätöntä. Ja aikaikkunassa tornikortti tarkoittaa hetkeä, joka on käsillä nyt. Eli onkohan siellä tämä ahaa-hetki juuri tällä hetkellä jollakulla. Ja päämäärä. Päämääräksi tuli nouseminen, läpimurto, selviytyminen, laajentuminen. Aivan mahtava kortti. Siellä näkyy, kuinka tämä nainen on levittänyt siipensä ja hän lähtee siellä sydänkeskus avoinna ylöspäin. Ja tämä osoittaa nyt tässä tulkinnassa sitä paikkaa, jonne joko sinä tai sun sielu tahtoo päästä. Se on tässä. Läpimurto, laajentuminen, nousu. Ja tästä sanotaan näin. Sisälläni on paikka, joka pyytää minua nousemaan egomieleni yläpuolelle. Minua kutsutaan nousemaan eteenpäin sydän edellä, siivet levitettyinä. Vaikka emme näekään kaikkea paljain silmin, niin silti on olemassa jatkuva energiaaaltojen virta. Näiden energiaaaltojen elämä alkaa hurrikaaneista ja taifuuneista silloin, kun intensiivinen tuulen energia laittaa ne alulle. Nämä valtavat energiaaallot aloittavat matkansa kohti päämääräänsä ja kohti rannikkoa, joka on usein tuhansien mailien päässä. Ja kun nämä aallot saapuvat perille, ne ovat muuttuneet tyynemmiksi vesiksi, silloin kun ne kohtaavat maan. Aivan kuten tällainen aalto, niin sinäkään et voi nähdä rantaa ennen kuin saavutat sen. Mutta olet tunnistanut näkymättömän energian ja sen potentiaalin jo pinnan alla. Ja se on valmistellut sinua tämän uuden päämäärän saavuttamiseen. Nyt on sinun aikasi nousta täyteen potentiaaliisi ja saavuttaa läpimurto. Energia kulkee aina jonnekin. Kaikki aiemmat, kaoottisetkin myrskyt, joita olet ehkä kokenut elämässäsi, ovat palvelleet sinua ja lähettäneet elämäsi uuteen suuntaan ja auttaneet sinua tulemaan viisaammaksi ja voimakkaammaksi, sellaiseksi kuin olet nyt ja tänään. Jos elämässäsi on ollut myrskyjä, jotka ovat tuhonneet melkein kaiken, sen mitä elämäsi ennen oli, niin ne ovat ohjanneet sinut kurkottamaan ja ylettymään korkeammalle ja kasvamaan tavoilla, joilla et muuten olisi voinut kasvaa. Nyt on uuden sinun aika. Tämä on tehnyt pitkään jo tuloaan ja se ei todellakaan ole ollut helppoa. Mutta sinä tiedät, että sinun oli määrä päästä tähän saakka. Jokin sinussa kertoi sinulle, että näin on. Saatat olla jopa hieman yllättynyt kaikista läpimurroista, jotka alkavat ilmentyä elämässäsi. Mutta samaa aikaa sinä tiedät, mitä se on vaatinut. Ja juuri nyt olet enemmän kuin valmis. Emerge. Ihana viesti jollekulle teistä. Ja toivon taas, että tästä oli apua. Ja kiitos tuhannesti, jos tykkäät tästä videosta. Kiitos tuhannesti, jos tilaat tämän kanavan. Ja ennen kaikkea kiitos, että olet siellä ja kohti tätä. Kohti tätä huikeaa uutta päämäärää, tämän tähden johdattamana. Pois täältä, vanhoista. Ihana tulkinta, oli upeaa taas tehdä tämä. Ja mä palaan taas
heti kun mä pystyn ja ihanaa, ihanaa loppuviikkoa ja tulevaa viikonloppua teille jokaiselle. Moikka!